Nyt mä paljastan, mitä kotiläksyjä sä voit antaa asiakkaalle ennen asiakaskohtaamista. Liian usein puhutaan siitä, että hei, mulla on tulossa 30 minuutin tai tunnin palaveri asiakkaan kanssa ja kaikki fokus on siinä itse kohtaamisessa. Mutta älä unohda sitä, että jos sä sovit tänään tapaamisen vaikka viikon päähän, sulla on 168 tuntia aikaa valmistautua siihen palaveriin ja antaa asiakkaalle myös kotiläksyjä. Mutta miten sä teet sen tyylikkäästi? Tyylikäs tapa on se, että ensinnäkin sä vahvistat sen tapaamisen ja sen tapaamisen vahvistuksen yhteydessä sanot asiakkaalle, että mä lähetän sulle muutaman kysymyksen ennakkoon. Ja on tärkeää, että vastaat siihen. Se auttaa meitä molempia valmistautua siihen tulevaan tapaamiseen. Tällä tavalla sä pohjustat jo sitä, että asiakas todennäköisesti myös vastaa niihin sun kysymyksiin. No millaisia kysymyksiä sun kannattaa sitten kysyä, eli mitä sä annat sille asiakkaalle kotiläksyksi? Perussääntö on se, että se ykköskysymys on todella helppo. Niin helppo, että se asiakas itse pystyy todellakin vastaamaan siihen. Mitkä on teidän kipupisteet? Mikä pitäisi muuttua? Mitä toivot meidän yhteistyöltä? Ja sitten se toinen kysymys, sen pitää olla jo vähän vaativampi. Se voidaan laatia jopa niin, että se vaatii sun asiakkaalta, että hän kysyy kenties talon sisältä joltain kollegaltansa neuvoa. Ja tässä se idea on aiheuttaa tämmöinen niin sanottu positiivinen kierre, eli siellä talossa se sun kysymyspatteristo lähtee kiertää. Ja silloin voi olla, että se päätöksentekijäjoukko laajenee automaattisesti. Eli jos sulla on vaikka joku tekninen kysymys tai joku tieto, minkä sä tarvit sun oman myyntityös edistämiseksi, niin kysy sitä siinä. Ja se voi olla, että todellakin tämä sun asiakas, jota olet tapaamassa, joutuu osallistuttaa muita oman talon väkeä siihen koko keskusteluun. Ja lopputulos on se, että asiakas kenties vastaa sulle ja sä saat ne vastaukset niin, että sinne on yhtäkkiä sinne sähköpostiin lisätty yksi tyyppi lisää sieltä talosta ja sä huomaat, että nyt siihen meidän palaveriin osallistuu enemmän päättäjiä. Eli tämä on yksi hyvä tapa. Toinen semmoinen iso juttu näiden kysymysten lisäksi on se, että sä voit lähettää sun yritysesittelyn ja jonkun referenssin. Ja jos lähetät nämä jostain markkinoinnin automaatiojärjestelmästä, niin sä näet heti, jos asiakas avaa esimerkiksi jonkun tämmöisen linkin. Ja yleensä linkki kannattaa liittyä johonkin referenssiin, eli vaikka joku vastaavan tyyppinen keisi, mitä sä oot tehnyt, niin sano asiakkaalle, että hei, sun kannattaa käydä tutustumassa tähän. Sitten totta kai kolmas klassikko on se, että sä verkostoidut somessa, esimerkiksi LinkedInin kautta, jos et sä ole vielä tässä vaiheessa kontaktissa tämän asiakkaan kanssa. Ja luonnollisesti siinä voit antaa jonkun pienen tehtävän sille asiakkaalle, no vähintään se, että verkostoidu mun kanssa. 4. hyvä sääntö on se, että sä laitat mikroviestin asiakkaalle. Eli se ei ole sinänsä kotiläksy, vaan päivää ennen, tai sanotaan 12-24 tuntia ennen teidän tapaamista, sä lähetät asiakkaalle jonkun pienen viestin jossain kanavassa. Se voi olla esimerkiksi WhatsApp, tekstiviesti, tai se voi olla vielä sieltä LinkedInistä esimerkiksi lähetetty pieni viesti, että kiva tavata huomenna, joka aiheuttaa sen, että siinä tulee pieni sellainen kontakti ja asiakas ymmärtää, että sinä ajattelet häntä. Näillä opeilla sä laitat asiakkaan positiivisesti tekemään vähän kotiläksyjä ennen sitä teidän kohtaamista. Se sitouttaa teidät ja syntyy tämmöinen dialogos, kahden ihmisen välinen vuorovaikutteinen keskustelu jo ennen sitä tapaamista. Ja kun sä näiden keskusteluiden, ennakkokäydytyjen keskustelujen perusteella meet siihen kohtaamiseen, niin te ootte jo tuttuja ja ootte vähän niin kuin jo kaverit. Ja parhaassa tapauksessa, kun asiakas on vastannut, niin kun sä tuut siihen kohtaamiseen, sä kiität asiakasta niistä vastauksista, ja sanot, kiitos kun vastasit, se auttoi minua valmistautumaan tähän tapaamiseen. Ja näin sä olet kasvattanut sitä kaikista tärkeintä pääomaa, eli luottamusta.